Ui, se on mutta aika tehokas tää kaveri. Yksi isku ja naps. Se on henki pois. Noin. Ei se oikein näytä tehoavan. Hui. Vaikee tähdätä tuohon silmään. Kyllä mä silti osun siihen vissiin koko ajan. Kun se tulee sähköistyy. Taas osu. Hyp! Ei, nyt ei kyllä osunut. Ei lähelläkään. Ja sekin meni aivan päin persettä. Tää vähän lisää mana. Onpas tää kunnon kissa ja hiireleikki tää kaveri. Lyö maahan! Noin. Taas osu. Mulla muuten loppuu stamina ihan just. Tuli mieleen kans semmonen. Yhä saatte ruumiin maasta. Mitä sä sillä oikein meinaat tehdä? Naughty things, naughty things. No niin. Uutta kehivaa. No sehän kärsii oikein kunnolla. Not enough mana to cast this spell. Loppuu kohta manatkin. Hui! Älä nappaa kiinni minusta. Se on se viimeinen. Mitä se tekee? Älä syö! Älä syö niitä. Todella huonoa proteiinia kyllä sulla. Mä voin sanoa sen. En kokemuksesta, mutta ihan vinkkinä vaan. Kuole paskiaiden! Joka haisee mädälle kaalalle. Hui! Se meni aika läheltä. Mitä se tekee noille? Aa, se heittelee vaan pois. Tää on varsinainen juntti, kun se kestää. Kestää ja kestää. Enkä mä siihen näytä osuvan ollenkaan. Nyt se osu. Aim for the eye! Tässä me ollaan varmaan menetty joku 5 minuuttia. Ai! Älä huuda mulle! Ai. Onneks sen kuollu? Onneks sen kuollut tuosta. Oli aikaa lähellä. Siis mulla ei oo enää mana. Ei oo mana. Selvä juttu tuoda noin. Tätä ei vissiin ihan tälleen vaan tapeta, vai? Koitetaan tappaa. Pistetään save tohon. Heti kun se iskee. No niin. Iske kunnolla. Noin just. Ja sitten tämä Adrenaline-saikki pitäisi saada vielä sen silmään jossain vaiheessa. Iske uudestaan. Iske. Ja se oli ilmeisesti siinä. Kill! Die! Hui, älä tuu mun päälle. Eikö saada tosta mitään ylimääräistä? Sainhan mie, kiitos. 2 vielin saa täydet strengthit. Huh, oli tiukka. Onko täällä mitään kiinnostavaa? Pelkästään quiveri. No joo. Tännehän se meni. Ilmeisesti jonnekin, mihin ikinä menikään. Tonne alas, olisiko... mihinkä toimii? Good job! Se oli taas loistavaa... loistavaa ajattelemista mun osalta on. Hypätään alas kuolemaan. Wii! Sinne meni eikä takaisin tulle.
Aha, katos. Mitä ei tapahtunut tosta hypystä? Sieni, niin on mulla taikatatteja kyllä vielä, jos mä haluan parantaa helttiä. Wow. Okei. Tuota, noin. Missä se minun... Tuossa, okei. Pistää vaikka... Tuon tilassa. Mhm. Tää näytä kovinkaan mielenkiintoiselta. En mä tiedä, pitääkö tänne mennä, mutta mennään nyt katsoa, mitä täällä oikein on. Ei vissiin yhtään mitään. Ei ole. Ei ole. Tai sitten jos oli, niin olen tyhmä idiootti. Ainakin taikatatin sieltä löytyy, se mitään muuta. Joten seurataan tätä kaveria ja katsotaan, mihin se meidät johdattaa. Varmaan johonkin ansa. Ai niin, mulla on tääkin nyt. Joo. Suorastaan palaa mun kädessä. Noni. Mitä sitten? Kaveri teleporttas pois. Piu. Joo. Lisää aseita tulee. Oltais myöhäisessä vaiheessa varmasti voitu käyttää enemmänkin näitä tämmösiä aseita. Ja aikaisemmassa vaiheessa varmasti, koska. Jos olisi ottanut oikeat systeemit itselleen, niin varmaan näitäkin sitten olisi pystynyt käyttää pelin alkupointeissa. Jaha, pitääkö tosta hypätä yli? Hui! Fine, persi! Mennään etsimään perse. Ai. Ei mulla ole suojaa eikä... Hetkinen. Noin. Iske siihen. Iske! Hit it! Au! Ei noin saa tehdä. Suorastaan törkeetä. Kertois muuten tuota yhdistelmää huvikseen. Mistä tää toi? Katsotaan miten tää toimii. Se on Undestructible Shield. Jaa, se latautuu, okei. Ovela! Se kuoli yhdestä. Ai! Niitä on vähän liian paljon näitä tyyppejä, muuten taas helppo. Take that! Onko toi mun puolella nyt toi tyyppi vai ei? Ilmeisesti on vai onko? Näyttäis olevan. Iske siihen helvetin kilpee! Iske kilpee! No niin, ja sit tulee joku yksi isku suoraan vattaa, tää kuolee. Miksi ne osaa iske siihen helvetin kilpee? Perkele! Koko ajan menee niinku ohi. Aijaa, sieltä tulee heti isku mun naamalla. Nyt tulee muuten kuolemassa. Mä tohon keskelle jään. Nyt on taas ladattu täyteen. Iske siihen kilpeen. Noin hyvä. Dumbass. Noin ainakin kuolee, jos ei muut. Come on, let's kill him. Se on siinä eessä, sä et voi osua minuun tolleen. Tää peli kusettaa niin pahasti kuin olla ja voi. Kuoleko? Et vissi. Nyt kuolet siihen. Hidastus! Noin. Eikä! Lol. se kuoli siihen. Hyvin hohtaa, kun molemmat kamat hohtaa. Tää mun suoja ja sitten... Myös tämä miekka. Nyt on niinku patlemake, jos mikään muu. Kirjaimellisesti. Ei vittu, sun on pakko. Tota.
Mikään tähän nyt sanois? Ei oikein oo mitään sanottavaa, kun toi kaveri kuoli. Se paloporoks. You know? Se paloporoks. Ja ettei sitten pääsekö tätä jatkamaan ilman, että se on hengissä, vai pääseekö? Ilmeisesti. Okei. Okay. En tii. Pitääkö tänne mennä? Mä en uskalla seivata vielä. Koska toi tyyppi kuoli. Kato sieniä. Paljon sieniä. Kaikki sienet mukaan. Oikein vittu riski, koska mun mielestä sen piti jotenkin eskorttaa mut pois paikasta.